Nyt on oikeesti poika. Ääni ainakin kuulostaa aika tytöltä. Ja hiuksetkin on ihan niinku tytöillä. Tosi rinnat nyt ei oo vielä kasvanutkaan tuossa iässä, mut näkki varmaan kasvaa. Noniin. No vittu, ota vain omaa pipoa. Sulla on sellainen hommo. Jos mä sitä sulle kertois, mä menis vasikon päälle. Vasikon kelle? Niin just sä oot perkuri. Niin just, toi jätkä kertoo heti missä te ootte. Sä et uskalla kertoa sen. Kerro heti missä te Sano ootte. sitä kännihomoksi. Sanokaa sitä. Tuo se kännihomo. Eikö se on tossa? Tuo on kännihomo. Eikö tuo on kännihomo? Katsokaa niin vittu tonne, toi jätkä on kännihomo. Osaatteko mitä kerran osata tuo Tuo oli kännihomo. Missä koulussa te olittekaan kännihomo? Ei me kerrota sulle homo. Se oli minne? Missä päiväkodissa? Hollihan päiväkodissa. Niin se Hollihan. Hollihan. Ei ole oikeastaan maailman muuta. Tiedätkö tää on niin Olli Oota? Tiedetään. Onko se vittu hyvä? Ei, se on homo. Missä se esiintyy eniten? Perseessä. Onko semmoista olemassa kuin Olli Oota? Aivan varmasti on. Puhutaanko me Oja Ollista? Koko ajan, kato Tupla on. sitä. Ei varmaan. Tiedätkö vittu tupla on? Se on paskaa, se on oikeesti tupla. Vittu kuuluakana. Voi jumalauta. Opiskelijakorttilassa halpaa olua. Miettikää. Niin, pahuute. Kun meillä on ekavia opistelee, pistä 5. Älä pistä 8. Pistä 8. Miten sä voit todistaa? No joo. Sen voi yhdellä kerralla laittaa. Toi on freimaalia. Älä pyytelee sen. Paraskin puhuja. Ai mitä? Hei Val, Nyt mä käytän rumia housuja puhuu äijän noita housuja. ei vaan tuo, mikä, en muista sen nimiä kumminkin. Käyn ton kimppuun, se haukkuu meitä viikkoa. Ai sitä. Ei näissä on idea. Mä käykö sen kiinni. Huomaatko kuinka mitä vittua? Ootteko te mukaan nuorempia? Ei usko. Lastentarha opettaja. Tulee lempeä ja mukava. Se on meidän monistaja. Se on meidän monistaja, eli meidän sijainen. Kato, kun meidän alkoi itkemään tuo meidän sijainen ja lähti pois, niin sun pitää olla nyt sen tilalta. Kun sä oot niin kova äijä, että sä et itke. Joono. Mitä sä? Onkohan tää vasta Joona.